No niin, Sebastian Strandvall, ollut vähän erikoinen kauden aloitus, ollut paljon loukkaantumisia. Minkälainen se on ollut pelaajan kannalta? No, pikkasen on aiheuttanut niinku hankaluutta, mutta tullut välillä ollut niinku vähän turhauttavaa ja näin, mutta hyvin me ollaan mun mielestä kestetty tämä kumminkin, että ollaan vielä pelissä mukana näin, kun katsoo sarjataulukkoa, niin kumminkin pelataan niin paljon ristiin tässä liigassa, että niin, ollaan mukana kumminkin siinä ja toivottavasti ei, niin kuin, meillä on parempaa onnea sitten loppukaudesta. Miten se vaikuttaa pelaajiin kentällä? Tuleeko siitä lisää väsymystä, kun joutuu ahertaan enemmän? Joo, kyllä varmasti tulee, että vaikea sanoa niin kuin henkilökohtaisella tasolla, mutta kyllä varmaan joillekin tulee, ketkä ei ole ihan ehkä vielä tottuneet pelaamaan niin kuin 90-vuotiaita koko ajan. Ja, toisille enemmän ja toisille vähemmän, mutta kyllä varmasti pikkasen. Sulla oli itselläkin loukkaantumisia. Loukkasit nilkkaa siinä surullisessa Kupin pelissä Lahteen vastaan. Joko sä olet nyt olen siinä hyvässä iskussa, mitä olit silloin talvikaudella? Joo, kyllä lähinnä, tai hyvin pystyy pelaamaan, mutta lähinnä mä haen niinku sitä samaa itseluottamusta, että mitä oli silloin. Että pikkuhiljaa tässä paranee ja toivon, että saisin yhden niinku onnistuneen pelin alle, niin siitä lähti sitten itseluottamus taas normaalille tasolle, niin mä luulen, että sitä kautta niin kuin paranee otteet koko ajan. Minkälaisia odotuksia on nyt? Tässä on tulossa 2 kotipeliä lyhyen ajan sisään. Kelit paranee, alkaa jalkapallokesä varmaan olen parhaimmillaan. Joo, ilman muuta. Ja meillä on kenttä niin huippukunnossa, että Jätälahdessa on tosi kiva pelata tällä hetkellä. Toivottavasti tulisi myös paljon väkeä nyt, kun on lämpimät kelit. Että toisaalta odotetaan kyllä pisteitä. Pisteitä pitää saada. Että 2 kotipeliä lyhyen ajan sisään, niin lähdetään ehdottomasti hakemaan 6 pistettä. Että vaikka sanoin, että ollaan loukkaantumisten keskellä pelattu ihan ok ja pysytty niin kuin taulukossa ihan ok mukana, niin kyllä voittoja pitää saada. Ja mä näen sen niin, että meillä on hyvät saumat ensinnäkin nyt Ropsia vastaan ottaa 3 pistettä ja siitä sitten hyvä lähtee maanantain peliin myös. Sieltä alkaa pikkuhiljaa tulemaan kavereita myös takaisin lasaretista. Mitä sä luulet, että se näkyy kentällä? Joo, kyllä pitää näkyä ja luulen, että se myös näkyy. Että tänään meillä oli tosi hyvä harjoitus esimerkiksi, että mä luulen, että kaikille jäi todella hyvä fiilis perjantaille siitä, ja kaikilla nousee varmasti itseluottamus ja näin tämän myötä, että saadaan enemmän jätkiä mukaan ja tiedetään, että meillä on hyvä nippu kasas, että me voidaan voittaa ketä tahansa, niin hyvät fiilikset on tällä hetkellä kyllä. Sä palasit muutaman vuoden tauon jälkeen takaisin Vaasaan ja Vepsun paitaan. Voidaanko täällä alkaa Vepsu-fani tunnelmoimaan, että sä jäisit pidemmäksi aikaa vai onko tavoitteet korkeammalla? Joo, totta kai se on mahdollista, että ikinä ei tiedä mitä tapahtuu. Et kyllä mä haluaisin päästä kovempaan sarjaan vielä pelaamaan, että mä tunnen kumminkin, että mä kehityn koko ajan vielä. Ja se on niinku mulle se tärkein tunne, että mulla niin kauan kuin mä tunnen, että mä kehityn, niin mulla on erittäin korkeat tavoitteet, että niin. Että olisi kyllä tosi mahtava päästä niin kuin vielä sanotaanko vaikeampaan sarjaan, missä edelleen ehkä voisi kehittyä hivenen verran enemmän. Mutta niin kuin sanoin, niin ei sekään ole mikään mahdottomuus, että ei tänne jäisi niin kuin vaikka loppuuraksi, että hyvin mä viihdyn täällä ja täälläkin on todella kiva pelata ja niin. Kovia pelejä saadaan myös täällä, että katsotaan miten käy. Ensimmäinen aamaottelu taisi olla kova motivaatiopiikki. Joo, ilman muuta, että niin, ei sitä oikein voi edes kuvailla, että miten hienoa se on päästä niin kuin noihin juttuihin mukaan. Ja
siellä oppii niin kuin ihan valtavasti ja se ruokkii niin kuin, yrittämään joka treeneissä kehittyä niin kuin entistä enemmän. Kyllä mulla on nyt unelmissa, että EM-karsinnoissa olisi nyt jossakin roolissa mukana, että niin, niin kautaan kun syksy tulee, että jos on pelannut tarpeeksi hyvin, niin miksei voisi olla mukana. Niin, että miksi sulle terveisiä? Mä luin tuosta sun uran vaiheilta erilaisia lehtileikkeitä ja sieltä löytyi erinäisiä mainintoja Ahvenanmaalta Ferrarista. Mikäs tämän tarina on? Ei, se Ferrarihan on no joo, se on hauska tarina. Eli yksi kaveri sieltä Ahvenanmaalta, joka tuki seuraa siinä mun sopimuksessa IFK:n kanssa, niin hänellä oli sitten Ferrari ja sitten yksi päivä se kysyi multa, että jos mä voin auttaa häntä myymään sitä autoa ja kysyin, että miksi haluat myydä ton auton, niin se sanoi, että kun ne soitti tehtaalta, että uusi Ferrari on valmis, niin oli tällainen vähän varakkaampi mies sitten kyseessä ja joka puhui vähän siis huonosti suomeen, niin sen takia se halusi mun avut siinä sitten myymisessä, mutta tämä auto on edelleenkin hänellä autotalliset. Mulle voi varmaan edelleen soittaa, jos löytyy kiinnostusta ostaa hieno Ferrari.